Late-taistoa tauon on Lokomotiv oli tänään parempi niin kuin oli koko sarjassa. Käydään ensin tämä ilta läpi. Millainen suoritus joukkueelta? Eka erä hyvä. Meillä oli paikat iskeä, mutta ei sitten saatu tulosta ja vastustaja iski. Ja sitten tultiin vielä tasoihin, mutta kyllä tänään niin vastustaa kaksi ylivoimaa ja kaksi maalia. Niin ja kyllähän tuossa lopussa sitten näkyi, niin näkyi koko sarja, että renkaat on tyhjät. Että jossain vaiheessa on vedetty ja pahasti niin seinään päin. Mistä? Vedetty seinäänpäin, kerrotko tarkemmin, mitä sillä haet? No semmonen, jos ajatellaan millainen vuosi sitten jokerit oli täällä. Silloin kun pelaat playoffeissa, sulla pitää olla paras isku päällä, pelata parasta jääkiekkoa, olla fyysisesti, henkisesti parhassa iskussa. Ja nyt me oltiin kaukana siitä, että semmonen sanonta on, että menestyminen on seurausta hyvästä valmistautumisesta. Ja kyllä meidän valmistautuminen, varsinkin viimeiset 2 kuukautta, niin on ollut kyllä kaukana siitä, mitä pitäisi olla. Ja sitten kun tullaan tämmöiseen tilanteeseen, niin silloin joukkueen pitää olla terve ja meillä ei ollut ja muuta. Ja sitten tuo maaliteko, mitä se oli, niin ei siinä nyt tarvi hirveästi niinku miettiä, että ei tämä sattumaa ole. Kyllä paljon, niin kuin, paljon on mietittävä. Eli se otteluruuhka, joka sieltä tuli sieltä alkukaudesta tähän loppuun, niin se vei sen parhaan terän. No, niin kuin joukkue oli niin kuin väsyneen oloinen. Kyllähän tuo 2 kuukautta on, että peli on ollut tosi kaukana ja semmoinen innostuminen. Silloin tällöin tulee ja en mä tiedä, ei kukaan pysty. Kaikki voi miettiä omaa suoritusta. Mä valmentajana ja mitä on tehty ja muuta, mutta ei tässä varmaan kukaan ole tyytyväinen tähän, että mitä me esitettiin, mutta taas yhtä ottamatta pois. Lokomotiv erinomainen joukkue. Puolusti kurinalaisesti, iski tänään tarvittavat maalit taas ja on niin kuin erittäin hyvin valmennettu. Ja se vuosi sitten, kuka kaadettiin täällä, niin heillä on paljon parempi joukkue tänä vuonna, aika selkeästi. Jos katsoo nyt tätä koko vuotta taaksepäin, heinä-elokuussa aloitettiin hommat ja tässä on tapahtunut ihan poikkeuksellisia asioita. Miten sä niputtaisit, kuinka raskas tämä vuosi on ollut? No varmaan jokainen voi henkilökohtaisesti sanoa siihen, että kun valmistauduttiin tähän ja syksyllä pelattiin jopa samalla tasolla kuin viime keväänä, että tuntuu, että jatketaan niin kuin jatkumona, mutta sitten niin kuin sanoin viimeiset 2 kuukautta, katsoa meidän tuloskäyrää, niin ei se ole semmoista, mitä pitäisi olla. Että se, että joku voi sanoa, että on varmasti kova ohjelma ja varmasti on väsymystä ja muuta, mutta taas se, että kyllä se näki. Ei vaan niin kuin saatu mitään aikaiseksi. Että niin kuin, et toi väsymys, mikä tuntui, niin tuntuu, että renkaat on aivan tyhjät. Että niin kaikki sen näki, että ei tässä ole niin mitään selittelyitä, että valmistautuminen on nyt perseelle ja kausi on ollut tosi erikoinen ja muuta ja me ei pystytty sitä handlaa hyvin ja sitten lopputulos on tämmöinen. Täällä pettymyksen aistii, tosi kova pettymys, sen aistii myös faneista, jotka ovat viestejä lähettäneet ja seurannut tuota keskustelua. Tuolla noin fanit ei ole päässyt peleihin moneen kuukauteen, nyt ovat eläneet siellä hengessä mukana. Mitä sä haluat heille sanoa, kun he nyt alkavat odottaa sitä seuraavaa peliä? No se, että analyysi kyllä tehdään ihan joka tasolla, että tämä ei vetele, tämä ei ole niinku sitä jokeria, mitä me halutaan. Että viime vuonna oltiin siellä lähellä sitä, mitä me halutaan ja mennään jatkoon ja pärjätään ja saada joukkue parhaaseen iskuun silloin, kun pitää. Mä tiedän, että jokaisella pelaajalla, jokaisella joukkueen jäsenellä on ollut ikävä faneja. Tätä on ihan tyhmä pelata ilman faneja. Et tyhjät Hartwall-areenat tai pelataan täällä playoffeja, niin no, kaikki voi kuvitella, miltä se tuntuu. Mutta hienoa, että on tullut viestejä ja on uskottu ja muuta, mutta pettymys on varmasti sielläkin kova, koska tää on tunnelaji ja tunne ja intohimo ja silloin kun joukkue ei pärjää, niin silloin voi vähän ärräpäät lennellä, niin kuin pitääkin. Se kuuluu tähän juttuun ja arvostelu ja kritiikki. Ja me ollaan mun mielestä kaikki ansaittu se, mitä on tullut. Mutta silti mä haluan sanoa faneille, että tuo jokainen jengin jätkä kuitenkin niin kuin on varmasti yrittänyt parhaansa näissä olosuhteissa ja pelannut tuolle Jokerin logolle. Jokereiden playoffs-matkalla mukana.